Ja loppukahvit Hurrikaani Loimaa Team Lakkapää. Kotijoukkueelle 3-1. Antti, tänään kotijoukkueen paras piste kertoo puolestaan, että ihan suvereeni esitys kentällä, mutta eilistä päivää, kun verrataan tähän päivään, niin missä asioissa tästä tuli hikisempi ja nihkeämpi meille kuin sitten eilisestä pelistä? Oliko kaveri parempi? Oliko meillä se yksi nappi vähän auki takista? Joo, siis kyllä toi Lakkapää tuli aika vihaisena tähän peliin, että niiden torjuntapeli parantui niinku pelisestä tosi paljon, että kyllä meillä oli myös vähän vaikeuksia siinä niinku ohittaa näitä torjujia ja tälleen, niin, ja, mutta myöskin oltiin myöskin vähän ei niin fiksuja lyöntejä ollut, että, mutta kuitenkin voitto on mukava juttu. Niin, tänään saatiin, jos eilen ei ollut ihan sellaista pudotuspelivääntöä, niin tänään siihen saatiin sähköä siihen otteluun. Minkälainen tuo tunnelma oli tänään tuo kentällä? Ainakin näkyy siltä, että äijä viihtyi. Joo, siis kyllä piti nyt tehdä enemmän tuunia tuo kentällä kuin eilen, että kyllä siinä oli nyt alkaa tulemaan nyt tuollaista playoff-meininkiä, että kyllä se on ihan parasta aikaa tässä lentopallossa ja mukava. Niin, mitä tähän pudotuspeli keväseen pelaajan näkökulmasta muuta kuuluu kuin pelejä ja palauttelua, pastaa ja yöunia? No sitten se on just niin kuin sanoit. Onko se hieno aika? On. Hyvä, kiitos Rane! Lakkapään parhaana palkittiin. Ehdit, aina ehtii median eteen. Arvo nousee, kun pääsee kameran eteen. Eli Jani Sippola, mun mielestä se oli eilenkin Sippola vierasjoukkojen parhaana palkittu. Mulla on sellainen olo, en ole ihan varma, mutta nyt kuitenkin tänään palkittiin parhaana. Jani, te tulitte vähän erilaisella ilmeellä tänään otteluun. Antti tuossa sanoi, että olette torjuntapelissä parempia, mutta näkyy myös sellainen asia, että ainakin mun silmän puolustitte huomattavasti paremmin. Joo, kyllä siinä paljon oli hyvää kahdessa ekaseräiset. Mä uskon, että se isoin muutos siihen eilisen pelin alku oli se, että meillä niin kuin ihan toi ilmapiiri kentällä ja semmoinen henkinen valmistautuminen, niin kuin eilen sanoin, että siinä oli vähän itse kullakin semmoista ehkä mailasta puristamista ja muuta. Että sovittiin sitten tänään äijien kanssa, että lähdetään nyt ihan semmoisella kultavaskolimeiningillä niin kuin positiivisessa mielessä, että ei nyt niin kuin stressata liikaa, että pelataan lentopalloa ja koetaan nauttia siitä ja näin, että se toimi tänään kaksi erää. No tuossa oli vähän semmoinen kaksijakoinen tunnelma pitkälle erätauolle, kun mentiin. Siinä oli sanomista ja kaiken näköistä korttitemppua. Tiedettiin jo heti, kun kolmas erä alkaa, että sieltä tulee yksi pakollinen punainen meille, niin kuin se kuuluu aina homman nimiin. Oli semmoinen olo, että nyt on paikka niin kuin Lakkapään iskeä, mutta sitten tapahtuikin se käänteinen reaktio, että saitte Keni Aron syöttöpisteellä sen ensimmäisen pisteen kolmanteen erään, mutta sitten kotijoukkue tuli ja vei oikeastaan kahta seuraavaa erää. Lopuksi se latiinkin siihen yhteen erävoittoon sitten tuonne koppiin. No joo, se on itse asiassa hyvä kysymys. Mä en tiedä itsekään, mitä siinä tapahtui. Että kukaan ei ainakaan ollut vielä, niin kuin, ei ollut niin kuin vatta täynnä yhdestä erävoitosta. Että kyllä ihan kyllä tosissaan lähdetään Hurrikaani joka pelissä haastamaan, mutta en mä tiedä sitten. Musta tuntuu, että meillä alkoi vähän vastaanotossa pikkasen tökkiä, alkoi taas tulee vähän niitä meidän tämän kauden tavaramerkkejä, että ruvetaan antaa varsinkin suoriaissa syöttöä suht helpoilla syötöillä, niin se sitten vähän ehkä tappoi sitä ilmapiiriä siinä ja myöskin sitten Ranen hyvä syöttövuoro neljäs eräs, niin kans vähän niin kuin tappoi sitten siinä sen tunnelman sillä tavalla, että ei me sitten oikein päästy siinä niin kuin peli ollenkaan rytmiin, kun niitä passeja sai heittää milloin mistäkin, että tietyllä tapaa siis Hurrikaani ja Ranen hyvyyttä, mutta sillä, että kyllä mä nyt silti haluan sanoa, että ihan niin monta suoraa S ei olisi tarvinnut antaa, että varmasti oltaisiin saatu muutama syöttö puolustettua keskelle kenttää ja oltaisiin päästy hyökkäämään. Eilen puhuttiin siitä hakkurihommasta, että sä oot ruokkinut tällä kaudella aika monennäköistä ja olosta ja nimistä hakkuria. Sulla oli tänään hakkurina Janne Marttila. Kaksi ekaa erää teilläkin meni tosi hyvin, mutta oliko se sitten torjuntapelaamisessa Hurrikaani teki jotain eri tavalla, koska sitten rupesi Marttilan hyökkäisyön jäämään kotijoukkueen torjuntaan? Joo, siinä oli ehkä vähän mussa ja Jannessa ehkä molemmissa vikaa, että toki niin vähän Jannen kanssa pelattu yhdessä, että varsinkin ehkä ykköspaikalla se tempo on välillä vähän hakemista ja varsinkin nostunut. Ehkä kuppitilanteessa se nyt tulee aika takaraivosta, mutta sillä lailla on tuommoista irtipallot ja muut, niin siinä on ehkä vähän ajatellaan
eri tavalla. Että aina, että minkälainen se passi pitäisi olla. Et ehkä siinä itsellä vähän passi heitti ja sitten Jannella taas sitten ehkä oli semmoisia paikkoja, että vähän välillä loppumaltti kesken. Että peippa oli semmoisia palloja, mitkä olisi saanut rohkeasti vetää ja päinvastoin, että sitten lähti ehkä lyömään kovaa semmoisia palloja, missä olisi sitten ehkä ollut viisanta peipata kaverin puolelle. Nyt on sunnuntaina kolmas peli, se on ratkaisupeli ensimmäinen kerta, kun Hurrikaani pääsee ratkaisemaan tätä edelleen. Teillä ei ole mitään hävittävää, että päästä kotiyleisön eteen kotisaliin. Minkälainen sunnuntai-iltapäivä on Rovaniemellä luvassa? No kyllä edelleen sanon samaa, että lähdetään ilman muuta haastamaan. Vaikka tuossa viimeistä kaksi erää niin vahvaa tekemistä Hurrikaanin puolelta, mutta me ollaan kuitenkin kotisalissa pelattu suht hyvin tällä kaudella ja mä uskon, että varsinkin noille meidän nuoremmille kavereille, niin varmaan se kotiluola sit luo semmoisen tietynlaisen, tai vaikuttaa varmasti positiivisesti itseluottamukseen ja muuhun. Ja varsinkin, että mä uskon, että jos me saadaan toi kahden ekan erän syöttövastaanotto, että syötetään hyvin ja pidetään vastaanotto kasassa, niin uskon, että silloin ihan aivot mahdollisuudet haastaa. Selvä, kiitos Jani. Kiitos. Ja sitten Henri Tuomi, Jussi Heino, päävalmentajat jäljelle, ja aloitetaan Henkka sun kanssa. Moi. Tuli erävoitto. Te olitte kaksi erää mukana pelissä ihan täysin ja niin kuin tuossa sanottiin, niin kolmannesta erästä alkoi kotijoukkojen viemään summaa hiukan päävalmentajan silmän tähän ehtoon. Niin, no Hurrikaani ehkä vähän paransi kolmannessa erässä, mutta kyllä me alettiin tosi aktiivisesti antamaan sitä erää pois. Kahteen kerran kaksi hyökkäysvirhettä ja kahteen viimeisen 10. Ja eipä se oikein muuta tarvii, että se oli sit kaksi viimeistä erää oli miehet vastaan pojat ja tätä tapahtuu meillä. Jos ei itsekään, niin oikein muuta voi katsoa kentällä, että ihan nyt se lähti taas. Kaikennäköisiä yritetään sanotaan ja puhutaan ja oikein mikä ei sitten toisessa tilanteessa auttaa. Että se lähti lapasesta, se lähti lapasesta ja sitten ei kukaan pysty kantamaan itseään tuolla kentällä sen jälkeen. Sitten se on tämän näköistä. Mutta kaksi kaira oli hyvää. Heille oli viimeinen erä ok. Niin koko peli on sitten seuraavat kolme peliä, mitä aletaan hyvin. Niin, teillä on sunnuntaina seuraava mahdollisuus pääsitte kotiareenalle, niin kuin Passari Jani Sippola sanoi, että saattaa olla nuorille pojille hyvä paikka pelata. Minkälaista, kuinka sähköistä tunnelmaa sä odotat sunnuntaina? No ei, kyllä me pitää jatkaa siitä kahden ekan erään kurialaisuudesta ja taisteluilmeistä ja parantaa vielä niistä, kun siellä edelleen oli pallo, mikä tippui eikä ollut valmiita hakemaan. Täytyy niinku saada se pää tyhjäksi ja vaan pelata lentopalloa. Kotona se onnistuu pykälän paremmin kuin vieraissa. Siellä me tosiaan on pelattu kyllä, varsinkin tämän vuoden puolella on pelattu. Siitä huolimatta ketään on ollut kentällä, mikä on ollut kuusi, kun on pelattu hyvin pelejä. Selvä, kiitos Henri Tuomi. Ja sitten Jussi Voitto 3-1 tyylillä. Ei niin väliä tässä vaiheessa, kun pelataan tuloksesta hiukan vaan tänne tuon neljän erän Savottaa. No joo, kaksi erää oltiin vähän pehmeällä jalalla tuo kentällä ja sitten pitkän tauon jälkeen oli jalossa taas terävyys, päästiin semmoinen 5-10 senttiä korkeammalle hypyissä, niin se antoi meille mahdollisuuden pelata torjunnan käsistä palloa. Et se kaksi ensimmäistä erää me lyötiin vähän turhaa siihen torjuntaan päätämme ja kyllä se tietysti jälkeenpäin tuntui mukavalla, että se peli lähti aukeaa. Niin toi toisen erän jälkeen, se oli vähän niin kuin aallon harjalla mentiin, että milloin jo tullaan kolmanteen erään, tullaan me vihasena vai onko toi pakka sekaisin. Saatiin se punainen kortti, mikä herätti kyllä toi joukkueen lopullisesti, mutta mitä pitkällä erää tauolla, millaisia asioita te kävitte läpi, koska siellä tuli rintakarva pystyssä äijä kentällä. No joo, tuli hienosti kentälle. Ei siinä mitään, käytiin ne 1, 2, 3 asiaa, mikä ennen peliäkin käytiin läpi ja terotettiin niitä ja se oli vaan niin kuin tarkoitus, että päästään terävämmällä jalalla tuohon kolmannen erään alkuun, että saadaan niin kuin meno ja meininkiä sinne paremmin. Sitten hakkuri Antti Ropponen, mies on pelannut koko tämän vuoden puolella hyviä pelejä, helmikuu oli erinomainen ja näyttää siltä, että vain taivas on rajana. Mitä sanot Ranen touhusta tänään?
Joo, silloin kun pääsee hyvästä paikasta lyömään, niin antaa ihan raikkaasti kättä niin kuin pitääkin. Et sit tietysti kun tulee semmosia vähän pyöreämpiä palloja, isompia palloja, ja niin kuin tänään Perpo sai tehtyä hyvää torjuntaa siihen eteen, niin niissä vähän meidän tarvii miettiä sitä, että kuinka niitä tilanteita ratkaistaan. Että niissä tuli alkuun kahteen erään, tuli vähän torjuntaa lyöntejä ja semmosia ratkaisuja, mitkä olisi voinut hoitaa toisinkin, mutta pääsääntöisesti tietysti jää kolmannesta neljännestä erästä loistava kuva. Meillä on muutama päivä aikaa, yksi matkustus Lappiin ja sitten sunnuntaina Rovaniemellä peli. Millaisilla eväillä me lähdetään katkaisemaan ottelusarjaa nyt heti, kun se on mahdollista? Ihan samalla eväänä, me ei tarvitse hirveästi miettiä mitään uusia kikkoja. Että kuljutellaan jalat auki ja koetetaan saada terveys taas sunnuntaina. Selvä. Kiitos Jussi, kiitos Henkka.